Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on niin mielenkiintoinen aihe kuin huulten täyttö ja mitä sun kannattaa ottaa huomioon ennen kuin sä edes alat harkitsemaan huulten täyttöä. Tai ihan mitä tahansa kysymyksiä sulle tulee mieleen, niin multa saa ihan ehdottomasti kysyä tuossa kommenteissa tai laittaa mulle vaikka Instagramissa yksityisviestiä, niin tosi mielelläni niihin sitten vastailen. Elikkä jos sä harkitset huulten täyttöä, jos sä oot ottanut huuliin täytettä tai ihan mitä tahansa, niin jatka videon katsomista. Tää on just sulle hyödyllinen. Ja ennen kuin me aloitetaan tekemään tätä videoa, niin pistä mun kanava tilaukseen, jos sua kiinnostaa kaikki tämmönen kauneuteen liittyvä juttu. Kauneushömppä, meikit, pistoshoidot, mallimaailma, ihan mitä tahansa sä voit ajatellakaan kauneusmaailmasta, niin pistä tilaukseen tää kanava, koska tää kanava tarjoilee sulle kaiken kauneuteen liittyvän. Miksi mä käsittelen just huulten täyttöä? No, sen takia, koska se on ollut räjähdysmäisesti koko ajan kasvussa ja entistä enemmän ja entistä nuoremmat jopa harkitsee ottamaan huulten täyttöä, niin mä haluan nyt tuoda hieman näkökulmaa ja niksejä neuvoja just sulle. Kun sä aloitat pohdiskelemaan sitä, että olispa ihanaa, kun olis muhkeet pusuhuulet ja olis täyteläiset ihanat isot huulet, niin ensinnäkin mieti sitä, että miksi sä haluut sitä. Haluatko sitä itses takia? Haluatko sitä jonkun toisen takia? Mikä siinä on se ydin, että sä haluut sitä huulitäytettä? Siinä ei missään nimessä tarvii olla mikään syvällisempi syy aina, mutta se on tärkeää, että sä teet sua ittees varten sen hoidon, etkä ketään muuta varten. Ja oot täysikäinen. Oo please täysikäinen. Älä alaikäisenä edes harkitse huulitäytteitä. Ja oon mieluiten vielä vanhempikin kuin täysikäinen, koska sit sä oot varmasti ainakin harkinnut sitä, ne ei oo semmoista hetken mielijohdetta. Ja usein alaikäisenä on vielä se itsevarmuus, itsetunto vähän heikommalla pohjalla. En yleistä, ei välttämättä, mutta usein näin on. Joten sulla ei oo kiire mihinkään, oo ehdottomasti täysikäinen. Ja sit kun sä oot päättänyt tehdä sen erittäin rohkeen ensimmäisen stepin, eli tilata sen konsultaatioajan siihen paikkaan, mihin sä harkitset meneväs ottamaan täyteainetta, niin tee ensin pohjatutkimusta sen huulten täytön suhteen. Sen myötä sulle tulee yleensä sitten lisäkysymyksiä, asioita, mitkä sua ittees mietityttää. Kirjoita ne ylös. Kirjoita ne paperille tai kirjoita ne ihan mihin vaan kännykkään muistioon, koska sitten sua yleensä usein siinä vastaanottoajalla voi jonkun verran jännittää, niin sulla on jostain, mistä sä voit luntata niitä kysymyksiä, eikä sitten kun sä lähdet, niin sä muistit, ai niin, tää mun piti kysyä. Niin se on molemmille osapuolille helpompaa, että sulla on valmiina ne kysymykset, mitä sä mietit. Ja jos sen konsultaation jälkeen sua epäilyttää, sä et olekaan enää kauhean varma, että hei, onks tää sittenkään ehkä mun juttu, niin muista, se konsultaatio ei sido sua mihinkään. Ja jos sua mietityttää, niin nuku useampi yö ja harkitse. Täyteaine ei ole tosiaan pysyvää, se ei ole maailmanloppu, vaikka sä et sitä haluaiskaan sitten enää jatkossa ottaa sen ensimmäisen kerran jälkeen, mutta ne on kuitenkin semmosia isoja juttuja elämässä, mitä päätöksiä tekee, niin mieti, harkitse asioita. Se ei ole mikään, että sä vaan kävelet kukkakauppaa ja ostat kukan, vaan tää on ihan oikeasti toimenpide, mikä tehdään invasiivisesti, niin siitä kannattaa kyllä olla ihan varma, ennen kuin sen tekee. Ja kun sä siihen ensimmäiseen huulten täyttöön meet, niin muista se, että se yksi huulten täyttö ei todellakaan riitä sun loppuelämäksi eteenpäin, vaan se sitten sitoo sua kyllä ylläpitämään sitä tulosta. Se on toki yksilöllistä, että kuinka kauan se täyttö yleensä se tulos kestää siinä huulissa, mutta ei missään nimessä riitä sinne sun vanhoille päiville saakka. Eli sä et saa ihmeitä aikaan, varsinkaan ensimmäisellä kerralla. Et se ensimmäinen kerta on yleensä semmonen niin sanotusti sisäänajo sinne huuliin, että sit seuraavilla kerroilla se tilavuus alkaa sitten jo kasvamaan ja päästään kohti niitä tavoitteita ja tuloksia. Ja täyteaineita on tietty paljon erilaisia, eli sulla saattaa mennä aikaa aika paljonkin, että sä löydät sen sun oman juttus. Ja sen lisäksi se, mikä sun kaverilla on ehkä toiminut, mikä pysyy hänellä parhaiten, ei välttämättä pysy sulla parhaiten. Eli aika lailla tää on semmoista etsijän hommaa alussa, että löytää sen täysin oman jutun, mikä sulla toimii kaikista parhaiten.
Ja huulet on tietty herkkä paikka pistää. Kaikilla on semmonen oma henkilökohtainen kipukynnys, kaikki on yksilöitä. Kukaan ei voi sanoa sulle, että kuinka paljon joku toimenpide sattuu ja ylipäätänsä, että kuinka kauan se sattuu. Se on niin yksilöllistä. Eli kannattaa muistaa, kun tämmöisen toimenpiteen haluaa, niin kyllä se jonkun verran tuntuu ja tietty sitä voi sitten sitä kipua tasapainottaa ja hieman saada helpommaksi sitä toimenpidettä ottamaan esimerkiksi voidepuudutuksen tai täyteaineen, missä on se puudute mukana. Toimenpiteen jälkeen huulet voi olla tosi tosi turpeet, jomottelevat ja jopa vähän mustelmaisetkin, niin toipuminen kestää semmoinen pari päivää, eli kannattaa miettiä milloin sen toimenpiteen ajan varaa ja menee siihen toimenpiteeseen. Eli heti sä et sitä täysin valmista lopputulosta näe, vaan se vie pikkasen aikaa, että se aine on tavallaan tekeytynyt sinne huuliin ja sä oot myöskin toipunut siitä sivuvaikutuksesta, mitä se pistäminen niihin huuliin tekee. Ja muista tietty luottaa siihen sun tekijään. Hän on käynyt sen pistoskurssin, hän tietää mitä hän tekee. Suosi terveydenhuollon ammattilaisia, eli käytännössä sairaanhoitajia tai esimerkiksi lääkäreitä. Et älä mene ihan kenelle tahansa pistettäväksi. Ja muista, että luottamus molemmin puolin ja se, että se vuorovaikutus toimii myös molemmin puolin, niin auttaa molempia osapuolia rentoutumaan ja lopputuloksessa tulee mahdollisimman hyvä ja sua palveleva. Jos tuli jotain muita kysymyksiä huulten täyttöön liittyen, niin saa ehdottomasti kysyä. Ja kiitos, että sä katsoit videon. Ja kuten mä sanoin, tilaa kanava ja tykkää tästä videosta, jos tää aihe oli sun mielestä mielenkiintoinen ja haluaisit ehkä kuulla lisää jotain pistoshoidoista, niin mielelläni niistä kyllä kerron. Oikein mukavaa päivänjatkoa sulla ja nähdään taas ensi videon parissa. Moikka!